myydään Nissan Almera. Auto on pelleiltään ikäisekseen ja kilometreihin nähden hyvässä kunnossa. Mitään suurempia kolhuja ei ole, eikä myöskään esimerkiksi pyörän kaaret ovat vielä ehjät ja kovat. Ainoat ruosteet löytyy tuolta ja tuulilasin yläreunasta. Muutoin esimerkiksi vaikka takaluukun reunat ovat ruosteettomat ja myöskin kuljettajan puolelta pyörän kaaret on hyvät. Tässä on kanssa pientä kiveniskun alkua. Sisätilat ovat siistit. Sähköikkunat. Kuljettajapenkin reunakin on vielä täysin ehjä. Ratti on jonkin verran kulunut kilometreihin perustuen. Ajokilometriä autossa on runsaasti, mutta se ei kyllä tunnu ajoissa. Autossa on myös ilmastointi, joka on huolettu tänä kesänä. Takapenkit ovat myös siistit ja ehjät, ja autossa ei ole kuljetettu eläimiä eikä poltettu tupakkaa. Takatila on pieniä tahroja lukuun ottamatta siisti ja lohkolämmittimen johtokin löytyy mukaan. Takapenkit ovat käännettävät kahdessa osassa. Huoltokirja on aukoton. Ja viimeinen huolto on tehty 449 000 kilometriä kohdalla. Auto on otettu käyttöön 28.11.2003. Seuraava katsastus on 22.11.2006 mennessä. Ja edellinen katsastus on suoritettu 12.10.2015. Ainoa huomautus oli vaurioitunut tuulilasi, joka on vaihdettu uuteen. Moottori käy nätisti ja ei kuluta öljyä öljynvaihtovälillä eikä myöskään mitään vuotoja eikä myöskään kuluta jäähdytysnestettä. Talvirenkaat ovat hyväkuntoiset ja Michelin merkkiset. Kesärenkaat on ostettu uudet tänä keväänä.